Oikein mukavaa perjantai-iltapäivää, mikä onkaan mukavampi keino aloittaa viikonloppua kuin seuraamalla jalkapalloa. Kotimainen jalkapallokausi Liigacupin osalta käynnistyy tänään täällä Turussa ja käynnistämme tämän Liigacup-kauden ulkona täällä Kupittaalla Interin kentällä, joka tunnetaan nykyisin nimellä Turku Energia Areena. Nyt on vähän hankaluuksia Interillä päästä tuosta tilanteesta ylöspäin. Hyvärinen taaksepäin, Paananen sippaa eteenpäin, tavoittelee Lehtisaloa ja lippu on pystyssä, tämä Lehtisalo paitsiossa ja vapaa potku HIFK:lle. Näin lähtee Kojanpään pitkä sinne maaliedustalle. Hyvä jatko sinne vielä eteen. Vähän hankaluuksia on siellä Interillä tuon tilanteen purkamisen kanssa, mutta sen jälkeen pilli soi kuitenkin vapaapotkuun. Merkiksi tuo kasa tuota tämä vapaapotku odottamassa. Näin se siitä lähtee. Kelman kuitenkin ensimmäisenä on tuon tilanteen katkaisemassa. Uutta jälleen sinne aloille. Hyvä puskupallo tulee, mutta tällä kertaa kuitenkin Riikonen pystyy tuon Klinkenbergin puskun torjumaan. Ali tulee siihen viereen, mutta Pipe antaa sen kuitenkin pitkänä tuonne maaliedustalle. Ja nyt on paikka laukausta, siitä palloa sisään, mutta hyvin peittää Interin puolustus. Tämän tilanteen hyvä paikka siinä oli joka tapauksessa. IFK:lle tuo kulmatilanteen jälkeen Aatu Kujanpäällä päästä laukomaan. Tilanne ja paine kuitenkin jatkuu. Näin purkautuu jälleen. Uutta tulee ja sivuverkkoon menee tämä veto. Lehtisalo pystyy kääntämään ahdistettuna syötä vielä siitä eteenpäin. Vähän hankala tulee tuonne laidalle Lehtisalo uudelleen. Nyt tulee Inter hyvännäköisesti vauhdikkaasti tuohon hyökkäykseen. Niska haastaa ja pääsee keskittämään ja hyvin menee tuonne taakse, mutta vähän menee liian pitkälle. Selvan siellä takatolpalla kyllä kyttäämässä, mutta Kovacsi avaa pystyyn, hyvin pystyy. Keskeltä löytyy Paananen. Paananen jatkaa eteenpäin ja laitaan. Ehtiikö Mastokangas tuohon palloon? Ehtii hyvin sinne. Hyvärinen nousee takaa. Hyvärinen vielä eteenpäin siitä Paanaselle. Paananen pääsee laukomaan. Felix torjuu ja purkupallo sitten ajautuu laitaan. Niska. Jyry uudelleen Niska. Lehtisalo hyvä käännähdys siinä keskellä. Lähtee laukomaan kaukaa ja ylärimaan menee Lehtisalon veto. Olipa komea tykki. Mutta maaliin saakka ei tällä kertaa kuitenkaan mene. Kolmas kulma joka tapauksessa. Näin mennään uudelleen palloa tuonne alakertaan. Sanganteksi Kuittinen on nyt tässä tilanteessa vasta pallossa. Hyvärinen Mastokangas. Mastokangas pistää siinä pallon lahjana eteenpäin ja Ali kääntää. Lähellä oli siinä. Nyt oli Mastokankalle sattua kyllä melkoinen kämmi. Ihan tehokkaaseen meidän varsinaiseen hyökkäystoimintaan käyntiin. Vaikka IFK koko ajan juoksee perässä. Mastokangas pistää hyvä pystypallon sinne kärkeen. Kuosta kääntö ja Felix torjuu. Hyvä kääntö siinä Matias Tammisella. Ja hyvä oli tuo pystysyöttö. Näin pääsee jälleen Inter nousemaan. Tamminen pystyy siitä kääntö ja hyvin on Felix siinä peittämässä. Lyhyenä annetaan tuo kulma tällä kertaa. Sen jälkeen lähtee Ojalan keskityspallo sinne takatolpalle. Ja Felix Käsinen välissä. Näin tuo Ruksin kulma sinne lähtee. Felix nyrkkeilee ja nyt ollaan lähellä. Mutta vielä on IFK-puolustustilannetta peittämässä. Paine jatkuu edelleenkin. Ojala kääntä laitaan. Sen jälkeen Ruksin keskityspallo. Puskupallo kääntyy vähän väärään suuntaan. Ja näin pääsee sitten IFK-tilannetta purkamaan. Mutta eipäs olekaan, kun Pipen keskityspallo tulee ja siellä on pallo maalissa. Klinkenberg siellä on puskemassa tuota palloa sisään ja siitä nähtävästi myöskin maali tulee. Ojala alueella kääntää sinne maaliedustalle. Lippu on pystyssä, tämä tilanne on paitsi jo se, että pelaa paljon jaloin, niin pelaa vielä lyhyt hiaisessa pelipaidassa. No toisaalta, jos Rovaniemeltä tulee, niin se on sitten sellaista. Ja Ferahian torjuu tämän vedon hienosti. Näin lähtee tuo vapaa potku ja Felixiltä loistavaa torjunta.
melko tärkeä torjunta aivan tässä loppuvaiheessa ottelua Interille. Kulma koko ottelussa, lisäaikaa on pelattu jo 4 minuuttia 20 sekuntia. Tämä jää varmasti sitten ottelun viimeiseksi tilanteeksi. Sinne se tulee korkeuksiin purkupallo ja näin se pudotaan pitkälle. Ja sen jälkeen Hytien pillin ääni soi. Helsingin IFK nappaa liigakupin tämän kauden vuoden 2022 ensimmäisessä ottelussa täyden pistepotin 3 pistettä.